Morjesta! Tänään olisi aiheena ralliauton teippaukset mallia Diy. Eli tässä on tämä Super 1600-luokan Punto, tämmönen ralliauto. Ja mulla on tässä autossa tämän ralliauton korisarja, niin totta kai mä haluan tuohon sitten myös nämä teippaukset. Mutta mä nyt alkuun mietin, että mä otan tän konepelin teippauksen, sitten nuo kylkiteippaukset tästä. Eli tulee tänne perällekin myös jonkun verran. Eli jotain tommosta, eli noita sinisiä siis lähdetään hakemaan. Mä noita välttämättä laitan näitä tämmösiä koko paloja, mutta... Ja tähän mä ajattelin pistää mustat, että en kumminkaan sinisiä. No katsotaan nyt. En uskalla vielä sanoa varmaksi, mutta mustia luultavasti joo. Mutta joo, tässä olisi niinku tää meidän tavoite. Ja tämähän siis on niinku hyvin saman näköinen, mutta verrataan tähän näin, niin se on käytännössä just sama. Valot tässä on erilaiset. Mulla on tossa tommoset Alfan 159 nuo etuvalot mä laitoin. En mä halua laittaa näitä kumminkaan. Mut joo. Tässä olisi niinku tavoite ja katsotaan minkä näköinen sitä tulee. No niin, ja nyt päästäänkin jo heti ekaan ongelmaan. Elikkä näitä teippauksia, mitkä mä haluan, eli nämä siniset, mikä täällä näkyy, näitä ei saa mistään valmiina. Tai siis noita tiedostoja. Eli mä jouduin nämä teettämään. Tämä on aika jännä homma, että kun tämä oli niin vanha tämä näin, niin minkä vuoden oli, tai 2003 vuoden vai? Joo, 2003 vuoden tämä näin. Tämä auto, ralliauto, Super 1600, tai nämä teippaukset siis, niin tosiaan näitä ei saanut enää mistään. Niin Suviku Art nämä mulle sitten vektoroi. Eli mä sain sitä kautta sitten no teippaukset. Olisin mä nää itekin saanut varmaan tehtyä, mutta mulla ei ole tuosta vektorista niin paljon, tai vektoroinnista niin paljon kokemusta, että olisin osannut itse tehdä niin näppärästi. Ja no, tässä nyt näkyy tämä kylkiteippaus. Tai no, mikä jatkuu tänne perälle asti. Niin se on kumminkin tässä. Tässä oli vähän hankaluuksia saada tämä kulma oikeeseen. Koska tämähän on kauhean kaareva tämä pinta täällä, niin kuin huomaatte. Ja tuo kaarevuus vaikuttaa sitten tähän kulmaan aika paljon. Mut joo, tämmönen. Niin näin saatiin aika hyvin istumaan. Tai ainakin pitäisi saada istumaan. Mä näytän vielä ton konepellin teippauksen. Täällä näkyy tää konepellin teippaus. Elikkä se on niinku tämä tässä. Mä halusin sen takia nämä vektorina enkä kuvana, koska mä päätin hommata tarraleikkurin, vinyylileikkurin, Vevor-merkkisen, niin sillä saa sen leikkauksen hoidettua huomattavasti helpommin. Toinen vaihtoehto olisi ollut, että olisi nuo vaan leikannut, tai tulosta on nämä muodot, ja leikannut sapluunat niistä, sitten leikannut sitä tarramateriaalista ne vaan, ja sitten asetellut ne siirtoteipille ja sun muuta.
mutta se olisi ollut aika kova homma. Niin mä tulin semmoiseen tulokseen, että on huomattavasti helpompi vaan hommata tarraleikkuri. Ja tämä on tämmönen Vevorin Tekeles. Tämä oli 870 leveä, muistaakseni. Joo. 870 milliä leveä. Mutta tällä ei pystynyt leikkaamaan siinä kunnossa, kun tämä tuli, kuin 76 senttistä matskua. Elikkä mun piti vähän moraa tätä näin. Mun tiedosto oli 77 senttiä ja tällä pystyi leikata 76 senttiä. Niin mun piti tänne tehdä sentti vielä lisää varaa. Eli mä tuolta otin pikkasen pois tavaraa, kun se osuu tänne näin. Tuohon näkyykin jälki, mihinkä se osuu. Elikkä siellä niinku valeheltiin periaatteessa. Ja tämähän siis maksoi jonkun verran. Tämä oli noin 350 € tämä laitos. Elikkä ei lähellekään ilmanen, mutta kun mä kyselin ja kattelin hintoja, minkä verran ne mun tarrat olisi maksanut tai tullut maksamaan, niin se oli 4-numeroinen summa, niin onhan tämä nyt paljon halvempi hommata kumminkin 350 € laite, kun maksaa yli 1000 € noista teippauksista. Mä voin pistää tästä linkin, vaikka jos joku halutaan samaa justiin ostaa tän leikkuriin. KH870A. Tuo Vevorin vinyyleikkuri käyttää tämmöstä kuin Signmaster Cut 5. Ja tämä sitten lähetetään tonne leikkurille tämä tiedosto. Elikkä mä pystyn tällä muokkaamaan kaikkia paloja, mitä mä ikinä haluankaan. Niin jos on tarvetta vielä tehdä jotain muokkauksia, niin tällä tosiaan onnistuu sitten. Tää tiedosto tässä on valmiina jo. Elikkä se vaan sitten täältä lähetettäisiin tonne tuolta kutterille. Tämä nyt on väärinpäin, tämä palaa tässä näin ja se pitää muutenkin leikata, että se mahtuu tänne meidän leikkuriin. Mä voin näyttää, minkä näköinen tässä tuli sitten, eli mähän tein tämän sitten 2 osassa. Siihen tuli muutenkin 2 osasta tämä näin. Niin. Eli näin mä leikkasin ton konepellin sitten. Mutta ne kyleet meni 1 osassa. Tuo näkyy nuo mitat. 770 mahtuu justin tuohon mun leikkuriin nyt, kun mä sitä muokkasin. Ja 166 senttiä on tuo pituus. Materiaaliksi valikoitu Kuutseta vinylsiltä tämmönen K50 000. Ja väri oli tuo musta, minkä mä sitten valittiin, että en halunnut sinistä kumminkaan. Ja täällä näkyy, se kestää 5-7 vuotta, 7,5 mikkiä paksuus ja rullakoko 1,22 metriä. Tuo leveys, eli mun piti leikata tuo johonkin 80 senttiä. Ja tätä meni semmonen reilu 7 metriä, niin tosta näkyy vähän hintaa, että mitä se voisi maksaa. No, mutta joo, leikataan nämä nyt seuraavaksi ja sitten mennään asennushommiin.
No niin. Semmonesta tuli. On se nyt vähän erinäköinen, mutta todella lähellä niinku mitä mä lähdin hakemaan. Mitä? Lyö Katti katsomaan? Mitä? Tuli katsomaan. Tuli katsomaan mun pienoismallia. Tuli katsomaan. Niin. Se on punta. Joo. No niin, eli tommonen ja tämmönen. Erittäin lähellä. Olen kyllä erittäin tyytyväinen tähän näin. Pakko kyllä myöntää. Joo, tuo jälki nyt täällä ei tosiaankaan ole priimaa. Tosiaan tämmöistä hommaa ei kannata tosiaankaan tehdä pakkasessa. Eli taattiin tekemään, niin silloin tosiaan oli nollakeli. Ja tuo teippi, se ei veny yhtään pakkasessa. Eli tässä on semmonen homma, että kannattaa olla vähintään 20 lämmintä, kun alkaa tämmöistä ylipäätään tekemään. Niin ei tarvitse niin paljon käyttää kuumailmapuhalinta tai sun muuta. Niin oli kyllä ollut semmosia ongelmia, mutta kyllä loppua kohden onnistui paremmin. On tässä nyt jonkun verran virheitä, mitä tässä nyt näkyy, mutta ei nyt mitään semmoista oikein dramaattista. Ja onneksi mä voi aina vaan, vaikka ton palan tuolta, missä oli vähän jotain ryppyä, kun tuossa oli kauhea taitoskohta tai työkaasuuntaan tuo noin, niin nuo oli just ne oikeastaan ongelmalliset. Niin tosiaan ne saa sitten kyllä kumminkin sitten uusittua vaan. Mä leikkaan uudet palat sinne vaan, niin ei mitään. No niin, semmonesta tuli. Omasta mielestä erittäinkin onnistunut näin ensikertalaiselta. Jos tän olisi vienyt ammattilaiselle, niin olisi varmasti ollut laatu parempi, mutta mä säästin siinä sievosen summaa ja nyt mulla on se leikkurikin sitten, millä mä voin käyttää sitä kaikkeen muihin projekteihin, mitä nyt tuleekaan tulevaisuudessa. Ja tosiaan tähän tulee tehoa enemmän kuin oli siinä 2003 vuoden ralliautossa, eli ei voi ainakaan sitä valittaa sitten, että olisi tehoton auto näille teippauksille, mutta siitä ajasta tulee sitten videota myöhemmin. Eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!